Tässä on Pasi Hirvonen. Hän tykkää oleskella ulkona. Ja kerran vuodessa hän käy potkaisemassa palloa. Ja se päivä vuodesta on tänään. Pasio harmittaa, kun hän ei osunut palloon. Eikä hän saa potkaista sitä uudestaan, kun vasta vuoden päästä. Pasi on kyllästynyt ulkoiluun. Ja niinpä hän päättää mennä sisälle. Tässä on Lasse Hirvonen. Hän tykkää maata sohvalla koiransa kanssa. Hän ei pidä ulkoilmasta. Ja hänen koiransa nimi on Timo. Niinpä Lasse herää. Ja hän päättää mennä tarkistamaan, onko Pasi vielä kunnossa ja omassa tuolissaan. Pasi. Pasi! Pasi. Pasin avaimet. Maila. Auta! Pasi! Pasi, ei! Pasi! Hei! Auta sua! Onko kunnossa? Mitä tapahtuu? Se tulee! Kuka tulee? Istu alas. Kuka tulee? Ilari! Näin Ilarin päältä, hän kuoli! Ei kuulu! Se aukastus! Se tulee! Onko se palannut kostamaan? On! Oi ei, meidän on pakko paeta. Mä pitää päästä pois täältä. Shot, everything rides on tonight, even if